Hei, tervetuloa mun kanavalle. Mun nimi on Pirkko ja tämän kanavan nimi on Silmukka ja Piste. Tällä kertaa mä esittelen Laineen julkaisemasta 52 kertaa Jämälangat kirjasta mun suosikkeja. Ja niitä nyt on jonkun verran. Mä teen sillä, että mä panen kuvat tähän. No niin. Ensimmäinen malli täältä. Tämä on kakkosmalli. On Kaos, joka on Jenna Kostetin malli. Ja tämä on neulottu Merinon Pingerin jämistä. Totta kai se voi tehdä villalangastakin, mutta Pingerin vahvuusius. Ja tähän voi käyttää, tässä on 5 väriä on tässä käytetty, mutta tässähän voi käyttää vaikka joka kuvio eri väriä. Ja täällä on tähän tulee lyhennetyt kerrokset niskaan ja on neulottu ylhäältä alas. Ja nämä mallit, mitä mä nyt esittelen, niin nämä on semmosia, mitkä siis oikeasti mua kiinnostaa, että mä varmaan neulon ne jossain vaiheessa, kunhan se on mahdollista. Aina on niin paljon kesken. Mutta joo, tässä on 10 kopua ja suositeltu väljyys on noin 3-10 senttimetriä. Ja on tosiaan semmonen, että helppoa ei ole, se on 4 sivun mukana tuo kuvio, joka toistuu. Eli helppo neuvoa. Sitten on 3. Tässä alussa on näitä paitoja. Ja 3. malli on semmoinen kuin matka. Ja tää on kutkutellut mua heti, kun mä sitä näin malleja tästä kirjasta. Niin kuin tää ilmestykään. Niin tää on jotenkin, tää kiehtoo mua tosi paljon. Ja tämäkin neulotaan ylhäältä alas. Ja tähän tulee tuo, varmaan vasta näkyy, niin skaala-aukko on tommonen V, tommonen, miksi tässä on, aukko, joka aloitetaan tasona ja sitten aletaan neulomaan sitten pyöränä. Ja tässä käytetään Worsted-pahvusta lankaa, noin, onko se 250 ja 100 grammalla. Tässä on käytetty Rerum Natura Giliatin jämiä. Ja tässä on käytetty 9 väriä. Ja tämäkin voi neuloa kuinka monista jämistä itse haluaa. Ja 9 kopua ja suosittu väljyys 7-20 senttiä. Ja tässä mä en nyt varma, kuinka oli 100 pistä erottua, mutta tässä on siis pitsiä, valmikkua, mosaikkineulosta, resoria, kirjoneulosta. En tiedä, kun vielä muuta. Mutta tämä kiehtoo aivan älyttömästi ja varmaan on yksi, jos ei mikään noista pienemmistä neuleista lähde heti miten puikolle, kun saa muita pois, niin tämä kyllä lähtee varmasti. Mä oon vähän katsellut, tai en ole katsellut, vaan mä oon miettinyt lampoja, mitä mulla on tuolla. Mulla olisi, tää on vähän niinku, eikö se Kiliakon meri, onko se merillä vai villa? Se on villa-asema, joo. Mutta mä oon miettinyt mun Merino-jämiä, tekojämiä. Eikä liskanen, mutta se näkee sitten, kun mä sen tampun toille. Sitten on vielä 1 paita. Oliko tänne? No, kumminkin. Tää on malli 7, Aster. Ja Elena Solier
Jansa, en tiedä mitä sanotaan. Mutta, tämäkin on noin DK-postivalkoisesta langoista. Ja tässä on kukkia, ja tällä voisi osallistua siihen syystulitlitsiin ja siirrytsin mukaan ja mitäs? Onko se Ammi? Ammi. Ja kuka vielä kaunisverran järjestämään kesäkukkakauja. Mä en kyllä nyt kauhean kesäinen ottaa paita, mutta kukkia tässä on. Ja tässä on niitä nyppyjä neulottu ja sen ympärille on sitten silmukoitu tai kirjattu noin kukaan perään. Ja tämä on tämmöinen kauhean yksinkertainen muuten. Tämä olisi myös aika kiehtova malli. Ja tässäkin on 10 kokua ja väljyys on 12,5–15 senttimetriä. Mietin, miksi mä tuon väljiydessä. No, mutta nämähän löytyy kaikki niin nämä mallit Ravelrystä, että voi katsoa sieltä niin ne yksityiskohtaiset tiedot. Sitten tulee neuletakki, niin kuin loustik. Ja en edes yritä sanoa suunnittelijan nimiä. Tämä on numero 10. Ja tässäkin on iso väljyys 25–35 senttimetriä. DK-vahvuinen lanka. Ja tähän mä en tiedä, miksi tämä edes kiehtoo moni älyttömästi. Mä eka katsoin, että nuo hihat on tosi löysät tuossa mallissa. Että niin, mutta tässä on jotakin, mikä, siis tämä on kaiken lopuksi tänne joudutaan alhaalta ylös ja paloina. Mutta joku tässä on, mikä kiehtoo. En tiedä, lähteekö ikinä poikoille, mutta tämä on jotenkin vain jännä. No hihat taitaa olla, siitä jo aikaa, kun mä tuosta lukkin, mutta olikohan ne patenttia. Tämä on monivärinen neuletakki, neulotaan alhaalta ylös paloina. Suorat taskut neulotaan etukappaleiden jatkoksi, minkä jälkeen ne taitetaan ja ommellaan paikoilleen. Olkea sivusaimen ommisen jälkeen neulotaan suljettuna neulena hihat poimitusta silmukoista leveä, raidainen reunus neulotaan joustin neuleena. Eli semmoinen. Aika mielenkiintoinen. Justiinsa tää tässä niin vasta varmaan näkyy, niin on, mä en tiedä, onko ne hihatkin tehty eri langoilla, mutta niin taskut on eri lankaa ja etukappaleet eri lankaa ja tämmönen palapeli. Mua kiehtoo kaikki tämmönen vähän erikoisempi aina. Sitten mennään liiviin. Tämmönen kuin Ammie liivi. Ei sivulla, vaan numero 17. Ja tässäkin 9 kokua. Tämä on aika yksinkertainen. Ainakin näyttää yksinkertaiselta. Tämä neulotaan tasona alhaalta ylös. Ja tässä on aika paljon käytetty erilaisia lankoja. Pulkivahvuisia lankoja. Mä tätä mietin, mulla on mökillä paljon kaikenlaisia erikoisia. Näitä momita on vanhoja, tämmöisiä paksuja lankoja. Mä oon vienyt ne joskus sinne ja sitä, että mä en oikein keksin niille mitään tekemistä. Että jos kesällä loppuu joskus neulo langat mökillä, mikä on ihme siihen määrään, mitä mä sinne kuljetan aina lankaa mennessäni, mutta siis jos tämmönen ihme sattuisi, niin mulla olisi siellä sitä neulottavaa. Mut joo,
niistä voisi, niitä ei kyllä paljon mene tämmöiseen, varsinkaan yhtä väriä. Tämäkin on jotenkin kiva. Ja en tiedä, tekisinkö noin lyhyenä vai tekisinkö vähän pitempänä. Tätä on ihan korpattu. Mutta sen näkee sitten, että on semmonen, joka aika varmasti kanssa puikoille lähtee. Varmaan saattaa olla kesä. Sitten mä otin tähän kansikuvaan Uivin Convey to Candy numero 19. Suunnittelija Hiromi Clover. Ja tää näyttää tämmöiseltä ehkä vähän monimutkaiseltakin. Se toistetaan 4 riviä. Sitten tulee Paula Pereiran malli Katsania. Numero 25. Nyt se on 2 kokoa. Ja tää neulotaan 3 värillä. Ja tässä on nostettuja silmukoita ainakin. Ja mitä missä onkaan. Oikein nurjaa. Ihan kivan näköinen tuo pinta. Sitten on toinen, vähän samantyyppinen, siis ulkonäöltään, mutta ihan eri lailla toteutettu. Tämmöinen kuin Timmy Souvenir, miten se on. Mä olen hyvä tässä englannissa. Mä nyt hoksaat mulla silmästä paljon koko ajan. Siis mulla on uudet lasit. Ja mä silloin mietin, että onko ne liian löysällä vai enpä. Nyt tuntuu, että on, mutta aina kun pää laskee alas, lasit lähtee liukumaan. Pitää kyllä säädättää. Joo, tää on niinkö, ohjeessa käytetään satunnaisia pätkiä erilaisista jämälangoista. Eli tässä voin käyttää tosiaan pienempiä määriä niitä jämälankoja. Ja tässä on leisvahvusta lankaa ja fingerivahvusta lankaa käytetty tässä ohjeessa. Ja tässä on palmikkua ja mitä muuta sinne onkaan. Mä laitan tuon kuvan, että tää on siihen tulee tuolla niinkö tuolla leisvahvuisella langalla vissiin tuommoista jännää ristikkoa. Ja tää on tosiaan kans kiinnostavan näköinen. Sitten mennäänkin sukkiin. Malli 30 Picework on Lindsay Wuglerin ohje. Ja se on 3 kokua. Ja on tämmöistä yksinkertaista kirjoneuletta. 4 silmukan kirjoneuletta. Ja paljon erilaisia kemiä. Täällä on näissä on useammassakin ohjeessa niin sanottu tosi tarkkaan, että paljon sä tarvit. Että tässäkin on ihan metrimäärä. No mä uskon, että tuon nyt haittaa, mutta siis kun sanotaan, niin kuin tässäkin sanottu, että 14 metriä kutakin väriä. Eli sä tiedät aika tarkkaan, että riittääkö sulla se lanka, jos sulla on se metrimäärä, niin se riittää. Tässä mä ehkä vaihtaisin tuon kantapään. Tekisin jotenkin eri lailla, että mä en tykkää. Varmaan tehty jälkikäteen tuo kantapää. Näyttää ainakin siltä. Ja mä en tykkää sitä jälkiä tuosta kantapäästä. Se lähtee se sukka pyörimään jalassa. Sitten on seuraava malli 31 Patchwork. Ja nämä kanssa tosi
kiinnostavat sukat. Se on tämmöisiä timanttikuvioita. Ja sitten on yhdellä värillä tehty resorit, varpaat ja kantapää. Tässäkin on aika pieni kantapää. Onko se tehty millä tavalla? Kumminkin. Ja nämä neulotaan niin kuin 1, 4 tai 3 kerrallaan. Olisi vähän erilaisempi tapa neuloa sukka. Sitten on taas kirjaneuvosukka 32. Tämä on Enikö Palokin malli. Sanoit mä katsilyyliä. En tiedä mitä tuo tarkoittaa. Tai siis miten lausutaan. Tämäkin on taas tämmöinen yksinkertainen kirjaneuvokuvio. Ja saa niin käytetty 5 väriä. Mutta varmaan voi käyttää vielä enemmän, jos haluaa. Ja 3 kokua. Ja varresta varpaisiin. Sitten mulla on vielä tämmöiset sukat kuin Litni. Numero 34. Audrey Borrego. Ja tässäkin on 3 kuvaa. Ja Ingrid Vahminen lanka. Taitaa olla 8 sukissa on Ingrid Vahminen lanka. Äsken sanoa. Joo, nämä on kans jotenkin kiehtovat. Näissähän ei ole käytetty kolmia eri väriä, mutta nämäkin voisi tehdä useammasta, jos haluaa. Mutta tässä niin nuo oikeat ja nurjat silmät tekee tämmöisen jännän kuvion tuohon, kohokuvion tuohon sukkaan. Nämä on taas yhdet tämmöinen sukat, mitkä näyttää sen verran helpoltakin, että lähtee aika varmasti puikoille. Siis sinänsä ei haittaa kuin vaikea tai helppo malli, mutta yleensä ne on joku helpot mallit, jotka lähtee nopeampaan puikoille. Sitten on vielä sukat, semmoiset kuin Rebekka Mauserin Ilo ja numero 35. Ja jos olette katsonut tällaisia arjestamme kanavaa, niin siellä Riikka on tehnyt nämä sukat. Ja mä oon nähnyt ne ihan siis keskeeräisenä on nähnyt ihan livenä. Ja nää kans vaikuttaa siltä, että nää varmaan tulee tehtyä jossain vaiheessa. Tässä tehtiin eka tuo päällä oleva tuo tasona tuo. Mikä se nyt on? No jalkapöydän valkit. Ja siihenkin täällä on sanottu tarkat määrät, ja paljon tähän menee mitäkin osveta lankaa, niin voi katsoa semmoista pienemmänkin määrät, että käykö ne tähän vai ei. Semmoista tässä kirjassa on just hyvä, että kun monesti sanotaan vaikka 50 grammaa lankaa, vaikka sitä menisi vaan 20 grammaa, jos on 50 gramman kerran, niin täällä sanotaan aika tarkasti, että mitä siihen menee. Sitten on tämmöinen kuin numero 44, Pop Jenjaardin malli. Ja nämä on kämmekkäät. Ja nämä kanssa aika varmasti lähtee nyt kesällä puikoille. Ja nämä neulotaan sillä, että no virkataan eka tuossa nuo iso äidinneljät. Ja siitä lähdetään sitten neuloon, niin poimitaan silmät ja neulotaan poispäin. Elikkä sormen voi tulla niin tähän kymmenen kohdalle. Ja siitä neulotaan tänne ylöspäin ja alaspäin. Ja täällä on paljon, niin kuin siinä nimikin sanoo, niin paljon hyppyjä.
ne on aika mehukkaat. Eli joo, tosiaan lähtee puikoille. Elikkä oliko siinä jo kaikki? Kyllä. Nämä olivat semmosia mun suosikkimalleja. Ja useimmat näistä kyllä lähtee puikolle. Ja vasta aikaa vaan olisi neuloa. Että tässä niin tuli aika kumminkin kaikkea sukkia, huiveja ja paitoja, mikä kiinnostaa. Kiinnostaa itseä ja täällä on vielä muitakin malleja, jotka kiinnostaa, mutta mä ajattelin, että mä nyt laitan tähän teille nämä, mitkä mua eniten näistä kiinnostaa. Ja sitten minä varmaan sanoin, kun mä tuossa alussa, koska mä tekin semmoisen koenauhoituksen, että miten mun ääni kuuluu. Oliko se siinä? Mutta siis mä oon saanut lainilta 2 metäkirjoja. Ja se toinen tulee teidän arvottavaksi. Ja mulla on käynnissä tuolla Instagramissa semmonen yhteisneulonta kuin Lankalaatikon siivous 2025. Ja sillä hashtagillä, kun laittaa Instagramiin, niin mä sitten sieltä arvon. Mä en ole nyt ihan varma, mä eka ajattelin tämän arvon tässä jossakin alakukesästä sen kirjan, mutta mä luultavasti arvonkin sellaista vähän myöhemmin. Tää Kali on voimassa koko vuoden. Eli mä en ole nyt varma, että arvonko mä sen siellä ihan loppuvuonna pääpalkinto vai arvonko syksyllä. Kielinen se on. Ja mä oon varmaan kumminkin arvonnut tässä lähiaikoina tämä arvonta mun projektikusseen. Mutta siitä varmaan tulee sitten lähemmin tietoa. Mutta jos oot kiinnostunut Kalista, niin siellä mun viidissä on kiinnitetty julkaisu siitä, mitä voit osallistua. Mutta pääsääntöisesti ihan vaan neulot sun lankavarastosta, mitä sulla itsellä on. Lankaa pois. Sitä voi olla se vaikka se 5 metriä tai 3 metriä. Tai sitten sitä voi olla se koko paita vaikka 800 grammaa. Sitä lankaa, se on ihan sama, että kuinka paljon sitä on. Mä se on sijoittu sitä lankalaatikosta pois, eli neulot pois. Niin voit sitten käyttää sitä hashtagia. Ja kannattaa täkätä mut sinne. Eli merkkiä silmukka ja pistä. Että mä saan tiedon siitä. Ja nykyään ei voi seurata muuta hashtagia. Se pitää aina hakea se, niin siltä haun kautta se hashtag, mitä siellä on. Mutta mä yritän sitten jakaa aina niitä, en kaikkia jaa, mutta aina silloin tällöin innostun jakamaan niitä kuvia sieltä, mitä on tullut, mitä ihmiset on tehnyt ja merkannut se hashtag. Mitä vielä? Niin, se langan pitää tietenkin olla ostettu tai tullut sinne varastoon ennen vuotta 2025. Eli silloin voi käyttää. Eli mä itse olen esimerkiksi tehnyt paljon mun varastolangoista, joka on tosi vanhaa. Siis vaikka miettiä mitä mun ympärillä. Kun joku lanka tämä käy, niin saattaa olla jopa 3 vuotta vanhaa. Niitä löytyy, kun ikää on itselläni niitä langoa, niin langoissakin saattaa olla ikää. Joo, mä näyttelen niitä töitä sitten normaalilla videolla. Nyt mä pitkittyy taas tää kaiken maailman turhaa höpennää. Elikkä
Jos olisit kiinnostunut voittamaan tämän, niin osallistu minun kaliin Instagramissa. Ja jos et siihen, niin ainahan voi kirja ostaa Laineelta. Suosittelen kyllä tosi paljon. Tämä on mun mielestä paras näistä 52 kertaa kirjoista. Mulla itse asiassa itse ei ole se huivikirjattu tämä, koska mä en ole niin paljon niistä muista tykännyt asioista. No ehkä se kakkossuppakirja. Se voisi olla semmoinen, mikä mä voisin hankkia, mutta se ykkönen oli mun mielestä, siinä oli hassuja sukkia, mutta joku parit sukat sieltä ne oli mitkä mä kiinnosti. Ja enpä sitä enempää. Mutta kiitos kun katsoit. Nähdään toivottavasti uudestaan näillä mun videoilla. Heippa!